الطيري معاه لعبه كانت لكن مقطوعه لمصلحه خالد عجب نادي الكويت. خد مقطوعه على طول الى محمد كمارا. مرور من الاول محمد كمارا داخل منطقه الجزاء. كره خطره لكن Et le dégagement de la défense de la Côte d'Ivoire. Mais attention à cette occasion intéressante là pour la Sierra Leone. C'est pas terminé. Mohamed Camara frappe lointaine. Charles Trump. Maalia kohti, sieltä kuitenkin katkeaa jalastoon, Medo ottaa sitä Jovovicin hienosti pois, loista Rafinha, Medo harhauttaa siinä Jovovicin muille maille laittaville, sitten on kolemaisella paikkaa. Medo. Ja pienissä vaikeuksissa ylhäältä ottaa Sihvola aivan päätyrähän tuntumassa Medo. Taitavasti tulee Pauli Kuusijärveltä hieman heikko syöttö, sitä mille kielellään hieman harmittelee. Kiire tulee siinä menolle, hieman käsi. Kolme. Naapoju, ja jälleen on luokaton suoritus marsellilaista kasvatilta. En tiedä, onko pelottaa kylmäpäisyyttään. Medo puikottaa Manströmin, pelaa sen jälkeen Malo. Sikon paidasta monen mielestä aika kummallinen siirto. Nyt tulee hyvä syöttö kohti Odua. Odu läpi. Mitä? Pyörähtää irti pinsiteistä, haastaa keskelle ja tuiskahtaa nurmen pintaan Medo. Ja Medoa revitään paanan repijänä. Tilanne saa enemmän, mutta ei pääse. Pääsee aivan kunnolla eteenpäin, vaan pallo puolestaan nyt HJK:lla. Hienosti siinä Medo pelaa. Atomen vierellä olisi Odu, vastassa on Xaferi. Atom saa pelattua keskelle. Medo tulee ja Medon hyvä veto lähtee, mutta menee jonkun verran. Pääsee siinä jo ohi taivasta. Keskitys matalana boksiin, siihen maalin edustalle. Siinä kuitenkin ensimmäisenä HJK pelaajat välissä ja Medo katkoon. Medo. No se laitaa pitkinä. Lauri Alamylmäki puolustaa, Medo menee ohi. Ja rikkoa siinä. Botselkin saanut aika monta pallokosketusta tähän, joten varmasti ihan hyvin päässyt palloon ja peliin kiinni. Nyt tulee kuitenkin HJK jälleen pallo. Siinä juuri Veikkausliiga debuttinsa tänään tekevä Joonas Vahtera. Tällä kertaa pallo vähän karkaa. Ja Tom vasta hyökkäykseen. Nyt tulee paha pallon menetys. Atom. Mitä tekee Vepsun puolustukseen? Nuori joukkue on VPS:llä keski-ikä 23,1 vuotta. Lähde. Juho Lähde. Peippailee siihen boksiin, mutta OIK kahden pelaajan voimin ristää pallon. Alho. Ollut myös klubipäädyltä. Nyt pitää VPS sitten alkaa hyökkäämään rohkeasti. Tällä kertaa oikealla jalalla. Kevytrakenteinen Lukas Lingman oli tuossa pääpallokamppailussa. Vapaana on VPS-pelaajat siellä. Sieltä tulee seuraava kuti. Tata Mirvits blokkaa tuon ja Medo hoitaa loput. Vardalmantilla, Filip Vardalmantilla heittämään kangaskolkkaa sitten Mantilla uudestaan, mutta Medo katkoo. Odua Madi ensimmäisen kerran kun sieltä löytyy Atom. Odua Madi, Nikolai Alho ja Morelos, jokainen on kyllä hyvin räjähtävä pelaajatyyppi ja ei pääse hyödyntämään, kun heikko syöttö tulee ja Reseppi siinä oikeassa paikassa sattui olemaan. Mantilla tulee sinne puolustamaan laitaan, sitten Mantilla Ekhalieta kohti syöttö, mutta ei ole Amos Ekhalia ihan päässyt pelin mukaan. Medo. Medo keskustaan. Ohittaa Assisin heittämällä, sitten menee sieltä läpi jalasto. Hyvin näkikin Medo. IFK voi sanoa, että ovat säästyneet parilta kimurantilta tilanteelta. Medo, nyt tulee Atomia kohti, hyvä pisto jälleen kerran. Tulla voi nyt odottaa. Nyt on HJK:lla vahva hyökkäys, kunhan vaan Medo pääsee avaamaan juuri tänne. Eli Nikolai Alholle, mutta siihen pääsee kyllä virta. Ei ole paitsiossa. Siinä todella fiksusti kaksi IFK Mariehaminan pelaajaa ryntäsi. Tata Mirovic purkaa
kun Assis hönkii niskaan, sitten Ekhalie. Medo ristää pallon ja...